Mitä Kyösti? Olisiko sulla mitään juttuja? Ai Laihialaisista. No niin. No mistä sen tietää, kun lähdetään tästä ajamaan autolla, että koska se Laihian rajan ylittää? No sen tietää siitä, että kun siellä roikkuu vessapaperi pyykkitelineessä. Mitä Kyösti? Ei sulla mitään juttua oli. Ai Laihialaisista. No niistä on helppo puhua, kun niitä ei tiettävästi täällä ketään oo. Ei taida olla. Tietääkö kukaan minkälainen kuva on Laihian vaakunassa? Orava, aivan oikein. Mikä sillä on kädessä? Käpy. Ja mitä se sille käpylle tekee? Laihialaista aina väittää, että se syö sitä, mutta oikeasti se valoo sitä.